Tervetuloa Mehiläisen pisto podcastiin. Tänään mulla on vieraana Antti Vasara, VTT-toimitusjohtaja, ja minun nimeni on Antti Miettinen, vastaa Mehiläisessä työelämäpalveluiden toiminnasta. Tervetuloa Antti. Kiitoksia Antti. Sulla on tosi pitkä kokemus johtotehtävistä niin kansainvälisesti kuin Suomessakin asiantuntijaorganisaatioissa. Ja tänään mä haluaisin ennen kaikkea keskustella siitä, että mitkä sun mielestä on sellaisia menestyvän asiantuntijaorganisaation piirteitä ja mikä, onko siihen jotain hyvää reseptiä olemassa, mikä toimii ja mikä ei toimi. Ja jos mä lähtisin sellaisen kysymyksen liikkeelle, että usein sanotaan, että se hyvä fiilis asiantuntijaorganisaatiossa tulee hyvien tulosten myötä, mutta toisaalta sanotaan, että jotta syntyy hyviä tuloksia, niin se vaatii myös hyvän fiiliksen. Niin kumpi näistä oikeasti tulee ensin? Helpolla sä aloitit tässä. Kyllähän se varmaan on niin, että kyllä se hyvä fiilis tarvitaan siihen. Ja varsinkin niin kuin asiantuntijaorganisaatioissa, niin tavallaan siinä on se, että pitää löytää ne todella huippuosaajat sinne. Varsinkin nykyään niin huippuosaajille on kysyntää vaikka mistä suunnasta. Että he pääsevät valitsemaan ne työpaikkansa, niin varmasti jo pelkästään siinä, että onnistuu rekrytoimaan ihmisiä, niin täytyy osoittaa, että se on paikka, jossa he pääsevät kukoistamaan ja sitä kautta niin kun lähtee se positiivinen kierre päälle. Totta kai sitten, että asiantuntijat on ihan samanlaisia ihmisiä kuin kaikki muutkin, että sitten taas kun tulee hyviä tuloksia, niin totta kai se motivoi enemmän kuin se, että menee huonosti, että ei siinä pelkästään se riitä, että on hauskaa toimistolla tai hyvä fiilis ja kivat kaverit siellä, vaan että kyllähän sitten totta kai ihmiset haluaa tehdä hyvää työtä. Kyllä, kyllä. No miten johtajana sä lähestyt sitä, jos ajatellaan sitä työilmapiiriä ja sitä tunnelmaa, että helppo joskus vaan nojautua johonkin kyselyihin, että mikä on henkilöstöpulssi ja muuta, mutta olisin kiinnostunut kuulemaan, että onko jotain tämmöisiä hiljaisia signaaleja, mitä sä itse rekisteröit esimerkiksi tullessasi toimistolle tai muuta, josta sä aistit, että nyt asiat on tosi hyvin tai nyt täällä joku mättää, niin onko jotain sellaisia hiljaisia tekijöitä, jotka pistää hälytyskellot soimaan? Kyllähän, no siis Suomessahan on tavallaan se, että ihmistähän on kumminkin aika varovaisia siinä, miten kommentoi, että ja varsinkin jos toimitusjohtaja pyyhkäisee paikalle, niin kyllä joko ollaan, niin kuin yrittää olla silleen vähän niin kuin, että nyt täytyy käyttäytyä tai sitten niin kuin nostetaan, todella tuodaan kaikki ongelmat näkyville, että ja yleensä totuus on jossain siinä välissä. Niin, että sellaista välissä. Aitoa välttämättä ei pääse näkemään. Että niin, ja se vähän ehkä vaatii just sitä sitten, että niin kuin se luottamus syntyy, että toimitusjohtaja ei olekaan välttämättä niin pelottava. Mutta totta kai niitä, kyllähän ne hiljaiset signaalit, kyllähän sitä näkee totta kai sitä vähän, että millä hengellä ihmiset keskustelee toistensa kanssa. Ja vaikka VTT on niin kuin parin tuhannen ihmisen organisaatio, niin siinä nyt mahtuu kaikki päät löytyy kyllä sieltä siinä mielessä, että joillain on aivan mahtava meno päälle ja osalla on niin kuin maailmanlopun tunteet ja kaikkea siitä väliltä. Että semmoinen, mikä on niin kuin se yhteinen koko firman fiilis, niin kyllä se niin kuin varmaan jossain määrin näkyy ihmisten naamasta, mutta parhaiten sen kuulee asiakkailta. Et sitten kun asiakkailta tulee sitä feedbackia, että teillähän tuntuu olevan hyvä meno siellä päällä tai hyvä mieliala tai että niin kuin ihmiset tulee niin kuin hyvillä ideoilla asiakkaille, niin silloin tietää, että niin kuin se on ainakin semmoinen signaali, jota on mukava kuunnella. Ja sitten vastaavasti, jos asiakkaat sanoo, että kyllä on asiat pielessä. Niin ja myös hyvin voimakas ääni tietysti. Joo, totta kai. Mutta se on tavallaan se niin kuin tietyssä mielessä sit se rehellisin signaali, että siinä ei ole, asiakkaalle yleensä ei ole tarvetta niin kuin esittää mitään, että sieltä tulee niin kuin kehut ja haukut aika silleen vilpittömästi. Just näin. Tuosta mä pääsinkin kiinni, otit tämän kaussinkäyrän esille, niin kuin jos mietit niin kuin johtamisen näkökulmasta ja suorituksen johtamisen näkökulmasta, niin tyypillinen tilannehan on juuri se, että siellä toisessa ääripäässä on ihmisiä, jotka suoriutuu aivan huipputasolla vuodesta toiseen, ylittää tavoitteensa, kehittyy, on itse motivoituneita
kehittää omaa osaamistaan. Toinen ääripää on siellä, niin kuin totesit, että kaikissa organisaatioissa on ihmisiä, joilla ei ole kaikki niin hyvin. Mutta keskellä on sitten se suuri massa. Massa kuitenkin niitä, jotka voi suoriutua ihan tavoitteiden mukaisesti ja mennä eteenpäin. Mutta et esimiehen näkökulmasta usein nämä ääripäät vie sen kaiken ajan. Niin mitä sä tätä lähestyisit, että niin kuin kuinka johtaja pystyy fokusoimaan myös siihen, en puhu harmaasta massasta, vaan siitä ehkä tärkeimmästä osasta kuitenkin, valtaosasta niin kuin henkilöstöä, joka oikeasti kuitenkin tekee sen yrityksen tuloksen ja ne tavoitteet ja myös näyttäytyy asiakkaalle päin. Joo, ja toihan on niin kuin vaikea kysymys siinä, että just tavallaan ne ääripäät voi imasta sut kokonaan mukaan. Kyllä. Ja valitettavasti monta kertaa niin on niin kuin nämä niin kuin lainausmerkeissä ongelmatapaukset, jotka niin kuin eritoten veisi sitä. Mutta ehkä niissäkin on se, että sitten, että tavallaan nähdä se, että jos on joku, jolla nyt on vaikeeta, mutta on hirveä halu kumminkin niin kuin pärjätä paremmin, niin silloinhan se on niin kuin todella hyvä aika-investointi sitten yrittää auttaa ja tsempata ja niin kuin löytää, että millä saadaan sitten taas sieltä ylös suosta. Sitten on niitä, jotka niin kuin konsistentisti performoi huonosti eikä mitään halua parantaa, niin mä oon vähän kyllä niin kuin tässä vuosien varrella päätynyt siihen tulokseen, että sit kannattaa jättää kyllä joko omaan onneensa nojaan tai sitten, niin kuin sitten on muita keskusteluita käytäväksi. Mutta se juuri, että niin kuin, mitä sille niin kuin Gaussin käyrän keskiosalle, niin siinä on varmaan sit se, että niin kuin siinä voi pystyä auttamaan tavallaan varsinkin niin kuin isossa organisaatioissa, että katsoo, että niin kuin miten tietyillä asioilla niin kuin, että on koulutusta tarjolla ja semmoista niin kuin, tavallaan, että on niin kuin laaja työkalusetti tarjolla. Mutta totta kai niin kuin myös siinä, että kaikkihan haluaa kontaktia ja huomiota riippumatta, että onko keskeltä käyrää vai sieltä laidasta, kyllä. Niin kyllä sillä pitää pystyä löytämään aikaa kaikkien kanssa. Sitten kyllä, tavallaan ja se tuo siihen esimiestyöhön niin kuin tämmöisen valtavan haasteen, että, niin. Ja tilannehän ei ole stabiili tietenkään, niin. että tota, ihmiset liikkuu käyrälläkin eri paikkoja ja näin, että se vaatii sellaista aikamoista mukautumista ja ihmisten tuntemista myös niin. Esimieheltä sitten. Mutta varsinkin ehkä sen, toi näkyy siinä silloin, kun jotain isoa muutosta viedään läpi tai joku tämmöinen, niin sitten kun saattaa olla niitä, jotka on niinku aivan hirveitä vastarannan kiiskejä, niin kyllä mä niinku niissä tilanteissa on monta kertaa ajatellut, että se aika, minkä voi käyttää niiden vastarannan kiiskien käännyttämiseen, on niin hurja, että paljon fiksumpaa niin kuin mennä auttaa niitä, jotka on niitä championeita sille muutoksille. Joo. Ja niin kuin pitää huoli, että heillä on... Ja uskoa siihen, että niin, muut seuraa heitä pikkuhiljaa. Muut seuraa, että niin kuin niitä vastarannan kiiskejä voi käännyttää niin kuin maailman loppuun saakka, eikä mikään muutu. Mutta jos auttaa niitä, jotka on niin kuin todella viemässä sitä asiaa eteenpäin ja tekee, auttaa heitä sillä, että poistaa esteitä ja niin kuin tukee heitä, niin sillä niin kuin se kokonaisuus voi varmasti paljon paremmin. Kyllä, kyllä. Koska kyllä kaikki haluaa nähdä enemmän niin kuin tavallaan menestystarinoita tai semmoisia niin kuin positiivisen esimerkin kautta kuin se, että sitten, että jänkätään sitten siellä tietyn porukan mennä se maailmassa tai siinä. Niin, sitä, että niin kuin, että kirvee. Vastustetaan periaatteellisesti ja kaikkea muutosta tai muuta, mitä se onkaan sitten. Mutta tästä itse asiassa päästäänkin siihen muutoksen johtamiseen, että me kaikki tiedetään niin pitkään, kun menee hyvin, niin on hyvä fiilis. Asiakkaat kertoo, että kylläpä teillä on hyvä fiilis ja bisnes luistaa ja kaikki on tyytyväisiä. Mutta sitten kun ajatellaankin, että alkaa mennä huonommin, on ne tunnusluvut tai mitkä sen kertoo viime kädessä tunnusluvut sitten, että nyt tarvitaan aidosti joku isompi muutos. Tämä ei mene enää sillä, että sieltä yksilöitä nostetaan sieltä niin kuin paremmille suoritusta. Se vaaditaan isompi muutos. Joo. Niin miten tällaisessa sä koet niin kun ennen kaikkea asiantuntijaorganisaation johtamisessa, että varmasti erilaiset muutokset, niin kun on ne sitten ulkoa pakotettu ja kaikilla aloilla ei välttämättä ole ulkoista uhkaa, se pitää sisäisesti rakentaa, mutta jos ajatellaan tällaisia niin kun oppikirjassa ja on niin kun yritysmaailmassa paljon hyviä ja huonoja kokemuksia tällaisesta palavasta öljylautasta tai puhutaan siitä, että nostetaan rima niin ylös, että katsotaan, ketkä pääsee sen yli uudessa toimintamallissa. Joo.
tai se kolmas, minkä mä itse aina olen niin kuin pitänyt yhtenä välimuotona, on se, että nostetaan pikkuhiljaa lattiaa ja varmistetaan, että kaikki pysyy mukana. Lähtökohtaisesti uskotaan siihen, että kaikki muuttuu siihen muutoksen mukana. Niin mitä sä tällaisia niin kuin lähestyisit? Sulla on varmasti kokemuksia ennen VTT-täkin monenlaisista niin, muutoksista. Platformipalavista öljylautoistakin kokemusta. Että, niin, no ehkä jos katsoo niin kuin tässä sen asiantuntijaorganisaation kannalta, niin tietysti mielessähän siellä sitten, että jos tulee joku kriisi sitten, että on isompi ongelma, että nyt ei käy kauppa tai muu, niin kyllähän siinä niin kuin asiantuntijaorganisaation täytyy silloin käydä katsomassa, että onko osaaminen kohdallaan, onko se niin kuin relevanttia, mitä tarjotaan asiakkaille, tai onko sitten toimintatapa, millä yritetään kohdata asiakasta, niin onko se jotenkin, onko siinä nyt joku muuttunut niin, että yhtäkkiä ei enää ollakaan niin kuin ajan hermolla, että tavallaan semmoiset niin kuin nopeat kikkakuudet, niin ei oikein, mun kokemuksesta ei oikein niin kuin toimi, vaan monta kertaa sitten, ja vaikka aikanaan kaukaisessa nuoruudessani olen ollut liikkeenjohdon konsultti, niin sitten kun oli siinä 90-luvun alkupuolella oli vielä niitä hiljaisia vuosia Suomen taloudessa, niin tavallaan sehän on, semmoiset ajat on ehkä ne, jolloin täytyy niin kuin mennä siihen, niin kuin sitten todella mennä siihen niin kuin back to basics, että todella pyrkii tekemään niin kuin sitä, että on hyvää työtä, tehdään, mietitään, että mikä on se asiakkaan todellinen tarve ja miten meidän osaaminen voisi sen kohdata. Että tietyllä tavalla niissä, niin kuin, minkä mä oon nähnyt toimivan, on, että siinä todella niin kuin kirkastetaan ja kiteytetään, että missä me ollaan hyviä asiantuntijaorganisaatioissa, yritetään sitä tehdä hyviä, kyllä, saada se kohtaamaan asiakkaan tarpeen kanssa. Kyllä. Kun taas hyvinä aikoina niin kuin monenlainen käsien heiluttelu menee ja tavallaan sitten niin kuin, tavallaan sitä tekemistä tulee niin paljon, että sitten vähän voi se tavallaan se omakin formi vähän päästä, kyllä, lipsuun. Kyllä. Joessa virtaa niin paljon vettä, ettei niitä pienempiä karikoita huomata. Joo, veneet menee yli ihan kevyesti siinä. Että tavallaan semmoinen, että pystytään niin kuin todella siinä vaiheessa löytämään se oma niin kuin se kova ydin, missä organisaatio on hyvä ja sitten tehdään sitä. Joo. Ja toi on varmasti niin kuin sanoit, että ennen kaikkea asiantuntijaorganisaatioissa niin tärkeää niiden asiantuntijoidenkin kannalta perustella niille se muutos. Joo. Että just tällaiset, että se vaan tuodaan siellä kevyesti tämmöisenä kikkakutosena tai millä halutaankaan sanoa, joo, niin sehän ei, se buy-in ei synny sille, niin, vaan se vaatii sitten sen, että asiantuntijat itse ymmärtää, että mikä tässä ihan aidosti niin kuin käytännössä ja tässä osaamisessa tai toimintamalleissa pitää muuttua, niin, ja miksi. Ja mekin ollaan VTT:llä paljon niin kuin viime vuosina puhuttu, siinä aikana ainakin kun minä olen ollut ja varmaan ennenkin sitä, niin että mikä on VTT:n perimmäinen tarkoitus, että miksi me ollaan olemassa. Että meillä on paljon teknologista tutkimusta, tieteellistä tutkimusta, jota me tehdään, mutta se on väline, joo, siihen, että me pystytään ratkaisemaan yhteiskunnan ongelmia tai auttamaan yrityksiä tekemään niitä paljon puhuttuja innovaatioita, niin tavallaan se, että joskus niin kuin voi olla, että silloin kun on vaikeimmat ajat, niin on helpompi muistuttaa siitä, että miksi me ihan oikeasti ollaan olemassa, niin että ihmiset löytää sen niin kuin tarkoituksenkin paremmin ja sitten pystyy siihen fokusoitumaan. Kyllä. Mitäs sitten, jos ajatellaan ihan, mennään yksilötasolla siellä asiantuntijaorganisaatiossa, että se tyypillisempi tilanne on se, että kun on niin kuin asiantuntijoita, jotka on ylpeitä siitä omasta työstään, mitä he tekevät, sitä tehdään siinä työn imussa niin paljon, että on riski palaa loppuun. Tämä on se niin kuin ehkä tyypillisempi tie. Mutta aina löytyy myös sitten organisaatiosta niitä, joilla on sitä tyhjäkäyntiä, joka sitten voi olla myös yhtä niin kuin haitallista. Että ei ole niin kuin ihmiselle hyvä se, että niin kuin vuodesta toiseen tai pidemmän aikaa, niin ei pääsekään antamaan sitä omaa asiantuntemustaan. Jotkut voi tyytyä siihen, taantua, eikö niin? Se ei ole taas sen yrityksen kannalta hyvä tilanne, mutta yksilön kannalta se ei ole kehittymisen kannalta ja motivaation kannalta hyvä. Niin miten tällainen maailma, että millä sitten saataisiin mahdollisimman paljon ihmisiä sille keskitielle, että ei olisi vähän niin kuin huippuunsa viritetty orkesteri, että kukaan ei
lähde sooloilemaan siellä liikaa eikä polta itseään loppuun, mutta ei toisaalta sitten soita alavireisesti tai niin kuin käy tyhjäkäynnillä sitten. Niin miten tämmöinen maailma, mitä sä sitä ajattelet? Niin, siis kyllä meillä varsinkin on tämä just tavallaan tämä ylikierroksilla käyminen on varmaan se isoin ongelma, että kun vielä asiantuntijatyössä on se, että kun sä niin kuin päästät siitä toimiston tai laboratorion kahvasta irti, niin ajatustyö jatkuu. Että se on aika monella selvästi se ongelma, että niin kuin se jää päälle, että niin kuin mitä miettii niitä asioita, ja meilläkin on ehkä meillä on liikaa projekteja per tutkija, että tavallaan Joo. se on aika pirstaleista monta kertaa se työ, että varsinkin niitä parhaimpia revitään niin kuin joka suuntaan, että niin kuin sitä niin kuin tekemistä tulisi lisää ja se kasaantuu tietyille ihmisille sitten, niin juuri se, että miten heitä autetaan siinä sitten, että ei sitten uuvu ja mene sitten niin ylikierroksille, että sitten niin kuin todella tulee sitten romahdus. Ja kun meilläkin on tavallaan, näkee sen ihmisistä, että kaikki haluaisi tehdä hirveän hyvää työtä. Ja vielä kun on tämä niin kuin tieteellinen tasomittari on siinä mukana, että semmoinen vähän niin kuin, että roughly right, että niin kuin, että tämä nyt on suunnilleen oikein, niin se ei oikein kelpaa edes meidän ihmisille, että halutaan näyttää, että on todella niin kuin, tämä on se oikea vastaus. Niin enemmän murehdin siitä, että miten heitä autetaan jaksaa ja miten sitten pystytään, niin kuin, että palkataan riittävästi väkeä, että sitten että on niitä eksperttejä riittävästi jossain asiassa. Sitten totta kai osa sitten niin kuin jää siihen, niin kuin rupeaa taantumaan ja siihen loukkuun, niin siinä, että miten saa heitä sitten kannustaa niin kuin oppiin uutta tai kokeilee jotain sitten sen oman niin kuin vanhan alueen tai sen niin kuin turvallisen alueen ulkopuolelle jotain uutta. Joo. Ja siinä näkee, että ihan niin kuin iästä riippumatta ihmiset voi taantua, mutta sitten osa pystyy sieltä hyppäämään ulos ja niin vanhalla kielellä ja osalle se on sitten vaikeaa. Niin kyllä se on niin kuin tavallaan, ja Nokiallakin kun mä olin, niin se näki, että osa jäi tavallaan semmoiseen loukkuun, että niin kuin näki, että ne oli vähän niin kuin melkein epätoivoisia, että kun tämä mun tekeminen häviää. Mutta sitten aika monesta näki sitten, kun ne Nokialta lähti pois tai Microsoftilta lähti pois, ja kukoistaa sitten niin joutui uusiin hommiin, etsiin niitä, niin sitten aivan niin kuin uuteen kukoistukseen pääsi. Joo. Se on ollut niin kuin mahtava nähdä, että niin kuin tavallaan huonosta asiastakin voi tulla hyviä seurauksia sitten. Kyllä, kyllä. Ja miten tuommoinen tilanne sitten vielä tuohon tartun, että niin kuin lähiesimiehen näkökulmasta ajatellaan sitä päätä, just jossa niin kuin on niitä huippuasiantuntijoita, joilla on liikaa työtä ja muuta, niin miten siihen voi puuttua? Siellä on kuitenkin, niin kuin meilläkin lääkärityössä, niin siellä on vahva autonomia siihen ammattitaitoon ja sitä kunnioitetaan ja muuta. Se ei ole niin helppoa lähteä sitten ehkä esimiehenäkään sorkkimaan sitten siihen, että tarvitsisi tehdä jotain toisin tai vähentää töitä tai muuta. Niin. No se on toisaalta asiantuntijaorganisaation paras piirre on juuri se, että siellä on huippuasiantuntijoita, että siellä on ihmisiä, jotka osaa hommansa. Mutta ehkä just se, että kun esimiehen tehtävähän on, ainakin mun mielestä asiantuntijaorganisaatiossa ei ole olla se, joka osaa mennä neuvoon, että teepä toi nyt vähän toisella tavalla, vaan että antaa kontekstia sille, että mitä tavoitellaan. Ja myös sitten osata sitten sanoa, että kun just niille parhaille asiantuntijoille voi kertyä sitä, että sun pitää vielä tehdä enemmän, että nyt täällä on tavoitteet ja nyt pitää saada näin paljon bisnestä aikaiseksi. Että tavallaan esimies osaa sitten jossain vaiheessa sanoa, että nyt niin kuin, että riittää. Että se mitä sä teet on riittävästi, että nyt sun pitää jättää aikaa omalle kehittymiselle ja jaksamiselle, että sitäkin kautta antaa sitä kontekstia siihen. Ja se on totta kai sitten koko sen niin kuin esimiesketjun tehtävä niin kuin nähdä se, että ei aina vaan niin kuin kasata lisää, vaan että joskus pystyy niin kuin sanoa, että niin kuin toi on riittävästi, että niin kuin nyt vaan teet ton noin, niin se on hyvä, eikä vaan niin kuin, että lisää. Tätä voisi jatkaa tätä keskustelua loputtomiin, on niin älyttömän mielenkiintoinen aihe, mutta lopuksi mä kysyn sulta sellaisen, että mitä, jos pitäisi kolme sellaista työelämätaitoa sun nostaa esille, millä pärjää tulevaisuudessa,
mitkä ne on sellaisia, jos ajatellaan tämän päivän nuoria esimerkiksi, jotka vaikka aloittaa lukiouraa tai muuta, niin mitkä olisi sellaiset kolme taitoa, mitä sä listaisit, jotka olisi niin kuin Suomenkin kilpailukyvyn kannalta yksilöitä? Mitkä olisi niin kuin varmat metsit, jotka kannattaisi laittaa? Onko se enemmän ominaisuuksia? No mä, joo, siis... No katsotaan, sä voit jälkikäteen sitten arvioida, että oliko ne ominaisuuksia vai mitä, mutta siis mitkä nyt tulee mieleen on, että yksi on se, että ainakin, että jossain pitäisi yrittää olla hyvä. Että se, että, niin kuin, että jonkun semmoisen taidon hankki, että on se sitten, että niin kuin opiskelee fysiikkaa tai on niin kuin mielettömän hyvä kirvesmies tai jotain, mutta että jossain olisi niin kuin sitten, että voi sanoa, että niin kuin osaa jotain, jota ei nyt ihan niin kuin jokainen kadulla vastaan tuleva osa. Mutta sitten just tähän, niin kuin nämä paljon puhutut niin kuin tiimityöskentely tai tämmöiset tavat, niin kyllähän siis se, että kaikki työ nykyään alkaa olla sitä, että pitää pystyä niin kuin semmoiseen ihmisen väliseen vuorovaikutukseen. Ja tavallaan, että jos on semmoinen duuni, jossa ei ole sitä, että sä joudut ihmisten kanssa olemaan tekemisissä, niin kyllä siinä vaiheessa alkaa jo robotit ja tekoäly uhkaamaan kyllä, että se vie, että se on niin kuin paras niin kuin varmistus sille kanssa, että ei nyt ihan niin kuin robotit vie duunia, että on osaa niin kuin sitä ihmisten välistä vuorovaikutusta. Ja sitten kolmantena, niin kuin, että joku semmoinen... Ei se ole kunnianhimo, mutta joku semmoinen niin kuin sisäänrakennettu halu koko ajan, niin kuin, onko se nyt yrittää parasta, tai ehkä se on niin kuin oppimista kanssa, että koko ajan yrittää kehittää sitä omaa osaamistaan eteenpäin. Että ehkä se on enemmän uteliaisuutta tai sitä, että niin kuin haluaa kurkistaa sinne sen seuraavan nurkan taakse, että mitähän tuot löytyy, niin se kanssa vie siinä niin kuin tavallaan siinä työssä eteenpäin, että se on yritysten kannalta tai työnantajan kannalta hyvä, että on niin kuin ihmisiä, jotka haluaa niin kuin viedä aina pikkasen eteenpäin. Kyllä, ja pitkien työuria ja muuta. Niin, ja sitten se, että koska kyllähän maailma muuttuu niin vauhdilla. Kyllä. Mahtavaa. Kiitos Antti. Ja kiitoksia. Tosiaan, niin kiitos kuulijoille myös, ja jatketaan näillä mielenkiintoisilla aiheilla.